Hello. Tehdään tuollainen pikkuinen juttu, kun Pokemon Go'ssa on semmonen, mistä voi vaihtaa ton ryhmän, eli sinisen, punaisen tai keltaisen. Ja yleensä silloin, kun aloitetaan pelaamaan, tää nyt on vanha video, mutta teen sen silti. Eli se voi vaihtaa sen ryhmän välillä, jos haluaa, mutta se vaatii vähän niitä kolikkoja, niin katsotaan täältä shoppi. Eli siellä on nyt 10 000 kolikoita. Näitä voi kerätä varmaan ja sit voi ostaakin myös oikealla rahalla, mutta kannattaa kerätä vaan kärsivällisesti. Niin sit sinne kun katsoo täältä shoppia alemmas täältä näin. Mä näytän nyt ihan käytännössä, kun mä oon ollut punaisessa joskus muutama vuosi sitten. Ja nyt vuoden verran on ollut keltaisissa, niin mä ajattelin, että mä vaihan takaisin sinne sinisiin, niin kuin no ennen oli monta vuotta sinisillä ryhmässä, niin Team Medallion 1000 maksaa. Niin tästä vaan, kun tuolla on, näyttää ton, että siellä on yli 1000 tot kolikkoa, niin tästä vaan klikkaa näin. Tosta noin. Ja katsotaan mitä tapahtuu. Saanko mä vaihdettua sen nyt sitten? Tsekataan. Toivottavasti mun netti toimii. Se ei nyt sit vissiin toiminut vai? Otas uudestaan. Need more coin. Mullahan on 1000. Mikäs tässä nyt on? Otetaan tuolta tuo Fifi käyttöön. Se nyt jostain syystä. Mullahan on 1000. Miksei tää anna tätä? Vai voiko siellä, että mä en voi vielä vaihtaa tätä? Tässähän on vuoden pitää olla tossa tietyssä ryhmässä. Katsotaan uudestaan. En mä ymmärrä. Mutta tästä kuitenkin se tapahtuu. Se voi olla, että mä en sit vielä voikaan vaihtaa vissiin vai. Emme ymmärrä, miksi ei sitä anna vaihtaa. Mutta tosta se kuitenkin tapahtuu se homma. Ei muuta.